Varmaan niin kuin eniten töitä mun yrityksessä on vaatinut niin kuin, tuotantosuunnan muutos, mikä me on tehty meidän maatilalle. Et se oli silloin merkittävä juttu, kun siirryttiin tavanomaisesta kasvinviljelystä luomutuotantoon ja emolehmiin, niin silloin oli kyllä työtä. Varmaan haastavin aika niin kuin yrittäjänä on ollut siinä muutoksen aikana tai sit ehkä heti sen jälkeen niin kuin siinä, että on saatu se uusi normaali pyörimään ja kaikki myös allekirjoittanut itse sisäistämään sen, että mitä siinä niin kuin nyt tapahtuu ja mitä niin kuin itseltä vaaditaan ja mitä yrityksessä pitää tapahtua, että asiat menee oikeaan suuntaan. Siinä on kyllä kuljettu kilometripoikineen ja tehty aika monta reikää maahan ja hakattu lekan kanssa tolppaa paikalleen. Että kyllä siinä on ollut sitä varsinaista hartiatyötä sanan varsinaisessa merkityksessä.